Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. On jälleen perinteisten vihreiden kesäkiitosten ja muutaman ympäristön liittyvän aiheen noston aika. Hyvinkäällä nimittäin on vuosien ajan koottu keskeiset ympäristötoimenpiteet, suunnitelmat ja tavoitteet yksiin kansiin, eli ympäristöraporttiin. Se on mun mielestä viesti hyvinkääläisille, että ympäristöön liittyvät seikat on kuntalaisille merkityksellisiä ja että niiden eteen tehdään ja halutaan tehdä töitä. Raportin taustalla on tosi tiivis yhteistyöverkosto ja siitä kiitokset kaikille asianosaisille. No miten tämä ympäristö ja luonto sitten kuntalaisille näkyy? Usein kun hyvinkääläisiltä kysytään, että no mikä se täällä kotikaupungissa on niin mukavaa, niin aika usein tulee ykkösasiana, että mukavat ulkoilumaastot ja luonto lähellä ja puhdas ympäristö ja helppo liikkua ja niin edespäin. Ja niinpä nostin nyt sitten mielestäni ehkä kolme sellaista pointtia tästä raportista, mitkä voisi olla niin kuin tavallisen kuntalaisenkin näkökulmasta ehkä kiinnostavia. On ehkä propuska, mitä ei tule niin kovin luettua, vaikka ansaitsisi kyllä luetuksi tullakin. No joo, Hyvinkäällä on ympäristöohjelma, joka aina laaditaan 4 vuodeksi kerrallaan, ja viime vuonna tämän ohjelman puitteissa käynnistyi tämmöinen ympäristövahtipalvelu. Ja tästä meillekin käytiin jossain valtuustoinfossa kertomassa, ja kyse on siis kaupungin nettisivusta, jossa voidaan seurata ihan ajantasaisesti, että mitä ja millä tavalla meidän ympäristöasioiden eteen siis kaupungissa tehdään. Että voidaan katsoa, että toteutuuko asetetut tavoitteet vai eivätkö toteudu. Ja tämän ympäristövahdin löytää ihan Hyvinkään kaupungin kotisivuilta. No sitten aika arkinen asia, nimittäin kirpputorit ovat aika suosittuja kuntalaisten ja varsinkin nuorten parissa. Ja Hyriä-säätiö ylläpitää Hyvinkäällä kierrätyskeskus Kerkkää ja heillä on ollut sangen vilkas vuosi. Sinne on viime vuonna viety melkein 200 000 myyntikelpoista tavaraa. Se on aika monta esinettä ja Kerkän raportissa todetaan, että nämä tavarat on tosi hyväkuntoisia ja se kertoo siitä, että kierrätystä arvostetaan ja kaupungin näkövinkkelistä voidaan ajatella, että se on aika resurssiviisasta toimintaa, koska jos voidaan myydä hyväkuntoista käytettyä tavaraa, niin vältetään sitten esimerkiksi luonnonvarojen käyttöä. No sitten lisää tähän ympäristöön liittyen, niin luonnonhoitotöistä, niitä on tehty sekä Sveitsin puistossa että tuolla Suomiehessä ja varsinkin Sveitsin puiston hoitotyöt on välillä herättänyt aika paljon keskustelua, koska se näyttäytyy kuntalaiselle sillä tavalla, että puita kaadetaan. No se, mitä puita sieltä kaadetaan, niin sieltä kaadetaan aika usein kuusia, koska ekologisesti Suomi elää nyt sellaista tilaa, että meidän metsät kuusettuvat. Ja jos kuusia on hirveästi harjumetsissä tai lehtometsissä, niin nämä luontotyypit siis häviävät. Ja sen takia sieltä kaadetaan kuusia, jotta pahderinteet, harjuluonto, lehtokasvillisuus siis menestyisi. Eli jos halutaan suojella jotain, niin joskus täytyy jotain muuta siis poistaa. Ja tämä on syy, miksi kuusia on sieltä sitten kaadettu. Sitten mun oma ihan lemppari tällä hetkellä luonnonsuojelun saralla on meidän Kytäjärven pelastushanke, mikä on aivan mahtava juttu, että Kytäjärvi on ekologisesti, jos kouluarvosanoja ajatellaan, tällä hetkellä statuksella 6, eli välttävä, ei kauhean hyvä. Ja 3 vuoden kuluttua Kytäjärven kouluarvosanan pitäisi olla hyvä, eli 8 kouluarvosanoilla. Ja tätä varten on tehty tosi paljon kaupungin, paikallisten asukkaiden ja muidenkin toimijoiden välillä siis työtä. Tämän järven ravinnekemiaa ja ekologiaa on selvitetty tosi paljon ja tosiaan tavoite olisi tämän pahoin rehevöityneen ja happikadosta kärsivän järven ekologinen tila saada hyväksi jo vuoteen 2027 mennessä. No ehkä kuitenkin se tärkein muistutus tässä ympäristöraportissa on se, että kunta voi tehdä oman osansa. Ja esimerkiksi Hyvinkään hiilidioksidipäästöistä, ja hiilidioksidi on se, joka eniten ilmakehää lämmittää, niin kaupungissa muodostuu 10%, ja 90% muodostuu sitten meidän kaikkien elämästä, miten me liikutaan tai miten lämmitetään taloja tai niin edespäin. Ja niinpä tähän loppuun heitän sitten arvovaltuutetuille, mutta myös virkamiehille ja muille läsnäolijoille kesähaasteen, että miten voisit itse toimia arjessa ihan hitusen toisin, jotta meidän ympäristö ja lähiluonto voisi paremmin. Kiitoksia.